Heippa Rallaa! Moi! Me ollaan täällä Heidin kanssa vähän tutustumassa tällaiseen spesiaalimpaa paikkaa. Ja Tarja voisi vähän kertoa, että kuka sä oot ja mistä sä tuut ja missä me ollaan. Eli me ollaan tällä hetkellä Kotkan Koivulassa ja täällä Pirtadesignin tiloissa. Ja tällainen paikka, mikä on valmistunut siis remontin myötä mulle tällaiseksi työtilaksi. Täällä on sitten parit kangaspuut ja ompelukoneet ja saumurit ja tällaiset tykkötarpeet tähän, mitä teen. Mitä sä kaikkea näin teet? Ja myyt sä sun tuotteita missä ja minkälaisia? Joo, eli tää oikeastaan näihin, mulla on tällainen pyyhesarja. Se on niinku kulkee Ruotsin Salmen nimellä. Eli tästä pari vuotta sitten kursori järjesti sellaisen kilpailun liittyen Ruotsin Salmen tähän meritaistelunäyttelyyn. Ja osallistuin siihen ja voitin sen oman sarjan silloin siinä näillä tuotteilla ja tällä hetkellä teen nyt ensi kesää Vellamon. Vellamon siis siellä museokaupassa niin on myynnissä näitä. Oli viime kesän ja nyt uusi kesä. Odotellen innolla, että viime kesä meni tosi hyvin, että oli itse asiassa aika kiire. Joo. Mm. Ja sä teet kaikki ihan niin kuin käsityönä, sulla ei ole missään mitään apukäsiä. Ei ole, että on niin kuin koulutukseltani muotoilija, tekstiilisuunnittelija. Mulla on ihan 8 vuoden koulutus taustalla ollut. Wow. Ja olen tehnyt joskus töitäkin, niin kuin ihan päivätöitä. Tällä hetkellä toimin siis sivutoimisen yrittäjänä. Sitten olen tehnyt tässä välissä muuta ja nyt kun oli oma aika enemmän, niin päätin tehdä sitten tällaisen pienen tilan tähän. Ja tämä on tosi kaunis tämä tila. Täällä tulee semmoinen ihana luova fiilis ja täällä on niin hiljaista ja rauhallista. Niin, lapsiarjen kesken. Niin, mutta just kun tämä on tosi valoisa, mutta just se, että tämä on kuitenkin ollut vanha tila, sauna ja autotalli. Ja miten niistä on tehty tällainen upea, valoisa ja kaunis. Tämä on just sellainen, mikä luovuuden sanan tyyssiä, voisi sanoa. Niin. Täällä on se harmoninen fiilis. Niin on. Siis tänne voisi tulla vaan niin kuin rentoutumaan. Tervetuloa. Toivottavasti paljon täällä. Niin. Mutta siis täällä joo tosiaan, tää tila on sen näköinen niin kuin sun tuotteet. Ne on tosi kauniita ja harmonisia. Mun tulee semmonen, niin kuin, että niissä on sellainen niin kuin luksuksen tunne jotenkin. Kun mä oon skandinaavista luksusta just. Mun mielestä. Jotenkin just se, musta on ihan niin kuin just se paikallisuus myös. Kyllä. Ja historia, kun oli just niin kuin Ruotsin Salmi. Että se niin kuin on siihen myös sieltä lähtenyt se. Minkälaisia materiaaleja sä käytät näissä sun tuotteissa? Onko sun mitään semmoista suuntausta? No on mulla siis ihan luonnon materiaaleja, että puuvilla pellava. Ja oon etsinyt siis tällaista niin kuin nokkosta tai, mutta ne on niin arvokkaat, että se toki teen. Mutta se nostaa jo sit arvoa niin paljon. Mutta siis luonnonmateriaalia ei mitään. Sulla on tuolla jotain tekeillä. Mä tästä oon katsellut, niin onko tuolla mattoi ehkä? Joo, noissa toisissa puissa on matto. Tällä hetkellä se on sellainen kokeilujuttu menossa. Okay. Ja sitten näissä puissa on, tässä tulee niitä Vellamon ensi kesän tuotteita, että tuollainen niinku kapea käsipyyhe. Sitten siihen sarjaan kuuluu kylpypyyhekin. Että just. Eli ihan tuosta langasta lähtee liikkeelle ja sitten se laitetaan tietyllä tavalla tuonne puihin. Kun äsken kysyit sitä, että tehdään alus lähtee, niin ihan jo langasta. Ei ihan miten lankaa tee alus lähtee, mutta Joo. Käsityötä. Ihan täyttä käsityötä. Minkälainen virittäminen, me niin kuin en hahmota tuota, kun noihinhan laitetaan tämä, mikä tämä on tämä nyt, me näitä nimikkeitä tiedä, mutta tämä lanka tässä, mihin sä kudot, niin miten, toi, miten kauan menee, että sä saat tuon niin pohjan valmisteltua ja sitten pääset aloittamaan? Eli kauan tuossa kaiken kanssa? No, eka kun tehdään tuo loimi, niin se tehdään sellaisen luomapuolella. Mulla ei täällä ole sitä, mutta mulla on se toinen paikka kaupungissa. Kun tuon onnenpolku, mistä voi jää kohta mainita kanssa muutama sana, niin siellä on luomapuut ja siellä meidän teemme noin loimet. Ja se on sellainen lanka, pötkä, letti. Ja sitten se jaetaan tuollaiseen käärinpirtaan, mikä roikkuu noissa toisissa puissa tietyn leveyden ja tiheyden mukaan. Joo. Sitten tässä nyt tarvii, minä nyt joskus laitan yksinkin noita loimia, mutta sitten se loimi tulee niin kuin tänne lattialle ja se laitetaan kireenä tonne tää on niinku loimitukki. Joo. Ja sit siellä on noi valkoiset tollaset niidet, niitten läpi jokainen lanka kerrallaan tietyn ohjeen mukaan niisitään sinne. Okei. Ja sit se siitä laitetaan tuohon pirtaan, mikä on tossa. Ja sitten lopuksi laitetaan nämä polkuset tänne, sidotaan, että mennään tonne alle ja sidotaan ne tietyllä ohjeen. Ja kyllä siinä niinku
Sanotaan, että ton loimen tekemiseen ehkä sellainen 6-8 tuntia menee kaikkia. Ja paljon tosta tulee niitä sitten, kun sä kerran ton oot tehnyt, niin kuinka monta pyyhettä tai tämmöstä sä saat? Tossa on nyt 21 metriä loivea, eli siitä tulee joku 25 pyyhettä ehkä. Niin, että siitä saa kuitenkin kerralla. Joo, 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 tosta toi pötkö, niin siinä on niinku edellinen loive. Ai niin tää? Joo. Joo. Okei. Okay. Niin, että sä niinku tavallaan käsin teet siis niinku kankaan. No kankaan joo. Niin. Joo. Sitten leikkaan sen oikein mittoon tai oikeisiin mittoihin ja ompelen sitten ja viimeistelen. Just. Wow. Saat laittaa tämän pötkön. Pötkö. Kato, kun eri, niin kuin ymmärrän näistä asioista. Mutta... Mm. Elikkä siis tämä on nyt tullut tosta. Joo. Tullut tosta. Elikkä sinä olet ihan käsin tehnyt. Ei wow. Vitsiläinen. Ihan, siis ihan järkyttävä määrä työtä. Niin ja siis just jotenkin musta tuntuu, että no siis, niin, siis mehän olemme yhteisellä niin kuin neulekonekurssillakin. Eikö sulla neulekonekurssi? Joo. Just kun ne sanat mun menee aina väärin. Mutta just se, että niinku tavallaan nyt on itse ekaa kertaa päässyt vähän niinku tekemään tällaisia niinku käsitöitä, kun ei ole ikinä tehnyt. Mm. Ja nyt vielä kun on täällä ja tavallaan nyt se niinku kerrot, että miten tämä koko prosessi niinku menee, niin ihan eri tavalla vielä niinku arvostaa entisestään niinku just käsityötä. Just tää. Siis mun mielestä, ja muutenkin, siis kun mie jotenkin musta tuntuu, että mun kädet on jotenkin niin semmoista tönköitä, että mulla on niin hankala tehdä tollasia, niin toi on ihan siis uskomatonta. Ja onhan tossa aikamoinen näprääminen, tästä kun katsoo, niin. Pujotat noit pikku lankoa, niin onhan se niin hullut, että tommonen duuni. Tossa on niin kuin 420 lankaa suoneen. Ja sieltä just oikeesta välistä. Niin, että jos sinne tulee yksi virhe, niin se pitää sit purkaa. Että siellä ei saa olla yhtään virhettä. Se näkyy sitten tässä lopputuotteeseen. Että... Vitsi, ihan uskomaton. Ja tälläkin on niinku eri väriä näköjään. Eli siellä niinku sitten tuossa kutomisvaiheessa, niin sitten sä vaihdat sitä. Joo. Vähän niin kuin maton kutomisesta puhuttiin äsken, niin vähän sama idea. Just. Eli onko tässä, niinku, me katsoin, nyt kun tässä vaihtuu väri, niin ootko sä niinku ajatellut, että miten tämä niinku sun sitten, kun sä alat työstää, niin miten, minkälaista tästä tulee? Tuleeko tästä niinku liina? Vai mikä? Nämä on nyt käsipyyhkeet. Me leikkaan sitä aina tuosta. Tämä on sellainen jämäpala niin sanotusta. Joo. Leikkaan aina sitten tuosta okay. Tietyn mittaisia. Ja sitten päärmään noin päärmeet sitten. Ja niin onko tämä niinku se, no, siitä mikä niinku jää pois? Ei, kun se tulee siihen käännökseen. Okei. Okay. Me kysyn ihan tyhmiä kysymyksiä, kun tämä on mulle ihan vieras laji. Meillä on yhtään käsityöläinen tällaisessa asiassa. Mutta musta niin, on niinku kiva, että nyt... Niinku kuulee just, kun tosiaan tässä on kaksi ummikkoa. Niin, just ja just tos juteltiin, kun tulin tänne, että olen jo joskus äitini kanssa lapsena käynyt mattoja kutomassa ja laittanut. Sä sanoitkin, mikä suikula puikula? Mikä sukkula. Sukkula, niin siihen laittanut sitä matonkudetta, niin, kun mitä oli leikattu jostain isoisän kalsareista vissiin. Siis silleen, että niinku, on niinku päässyt tonne pujottaa, mutta en mä tajunnut, että siinä on niin jäätävä duuni tossa. Niinku, että me on vaan nähnyt sen helpon vaiheen, kun se trumpsutetaan. Tai haastavin on. Kyllä se tietysti on haastattakin, että pitää tietysti tietää, mitä tekee. Ja aikaa vievin osuus, sanotaan näin. Et yleensä se jää niinku huomiotta. Just. Että sitten kun se tuote on valmis, niin eihän sitten tiedä, niin kuin mistä se on tullut. Niinpä. Eikä kukaan tajua, että katsoo vaan sit hintaa, että oi kauhean kun on kallista. Eikä ajattele, että sulla on mennyt ihan hemmetin monta tuntia siihen. Niin. Ja monta työvaihetta. Ja sitten on vielä se ompeluvaihe ja tietysti kaikki se yrityksen pyöritysvaihe. Niin. Kaikki tuotekorot ja mitä siihen nyt sitten kuuluu. Niin. Mistä sitten, jos niinku ulkopaikkakuntalaiset katsoo tämän meidän videon ja kiinnostuu tuotteista, niin miten ne pystyy... No esimerkiksi viime kesän oli yksi herra Saksasta ostanut Vellamosta yhden pyyhkeen ja hän otti sitten sähköpostilla minun yhteyttä ja tilasi sitten suvulle ja varmaan sitten joululahettaa jotain tiiä, mutta että oli niinku kiva sellainen, että hän sitten löysi sitä kautta nämä tuotteet niin, ja lähetin sitten Saksaan. Että... Joo. Mites sitten, kun sulla on mattoja? Myykö sä mattoja jossain? No en oikeastaan nyt mattoja, että ne on sitten niin... erilainen tuote, mutta tilauksessa toki teen kaikkea. Jotain tilaustuotteita on tehnyt. Esimerkiksi viime kesänä oli sellainen rouva, jonka anoppi oli kutonut hänelle ja hänen miehelleen iso kylpypyyhkeet ja ne oli kovin rakkaita heille.
Ja niitä oli käytetty niin paljon, että siinä yhdessä oli niinku reikä keskellä. Ja sitten hän tuli, niinku, että jos sen voisi korjata, niin sitten että ei oikein voi. Mm-hmm. Hän tilasi täysin samanlaiset, niin minä sitten siitä otin mallit ja tein hänelle ja hänen miehelle. Tai oikeastaan hänen miehelleen tuli sellainen yllätys, että kun se oli miehen äiti tehnyt ne heille. Mm-hmm. Niin sitten tein niinku samanlaiset uudet versiot. Mm-hmm. Eli jos sä näet niinku tommosen mallipyyhkeen jossain, niin sä näet, miten tuohon laitetaan ne kaikki. Joo, että siellä niinku hahmotat sen heti. Et siinä on tärkeä se sidos, että löytää sen sidoksen. Just. Mistä aina puhutaan mun kanssa, että tietyt sidokset. Eli esimerkiksi nämä mun pyyhkeet on vohvelisidosta. Joo. Ne on tosi. Oikeasti tämä mun koko idea tähän koko hommaan lähti 2018, kun kaupungilta, silloin kun vielä Leena Ruotsalainen oli nuorisotoimen johtaja, hän oli, niin etittiin paikkaa, että mihin saisi tällaisen kutomon, kun on huolissaan siitä, kun kaikki käsi- ja taidettelusala ajetaan niin kuin alas. Mm-hmm. Ja sitten Leenan avustuksen löytyi Toivo-Pekkasen koulut, se vanha Ruokalan tila. Perustin sinne yhdistyksen, eli se on niin kuin kuntalaisille ja kaikille, ketkä haluaa harrastaa. Et mulla on siellä 19 kangaspuut. Ja ojan sitä tässä sit näiden töiden ohella. Niin kuin vähän vapaaehtoistyötä voisi sanoa melkein kokonaan. Että... Monitoiminainen. Joo. Wow. Niin, siellä on tällainen, että siitä se oikeastaan lähti. Ja sitten kun siellä on tietysti puita paljon, niin mun työaika menee siihen vaan niiden kankaiden tekemiseen. Joo. Mä en itse koskaan kerennyt siellä kutomaan mitään. Sitten mä ajattelin, että nyt mä haluan oman tällaisen mökin. Siitä tää niinku ajatus tuli, että saa tänne kotiin tällaisen oman paikan. Täällä saa niinku rauhassa keskittyä näihin omiin juttuihin. Joo. Miten paljon siinä on vaihtuvuutta ja kauan niitten, tai miten nopeasti niitten pitää niinku kerätä kampsunsa kasaan? Joo, no mun periaate oli silloin, kun sit kävin tekemään, että kaikki saa tehdä niin kauan kuin haluaa. Että silleen rauhassa, että et meillä on sellainen jäsenmaksu, vuoden jäsenmaksu, ja ihminen kun maksaa sen, niin hän niin kuin on sit yhdistyksen jäsen. Hmm. Ja sitten siellä on sellaisia listoja, että jokaisessa Kangasplus on oma lista ja oma loimi, ja kutomalla on myös omat noin nettisivut, että sieltä voi myös varata sit omaa aikaa. Ja sitten se henkilö tulee siihen kutomaan, ja toiset tekee päivässä, siellä on sellaisiakin muutama rouva, jotka tekee maton päivässä. Et ne on kyllä ihan supertekijöitä. Mut sit vaikka kuukauden, tai siis niin kauan kuin sit nyt menee, että ihmisillä on niin erilaiset tilanteet, toiset on niin kuin eläkeläisiä, mutta sitten siellä on paljon nuoriakin, jotka on päivätöissä näin, niin just ihan oman sellaisen tahdin mukaan. Paljon teillä on se jäsenmaksu? Niin meillä on 60 vuodessa. Joo, ja sitten itse hommataan kaikki materiaali. Joo. Että niin nuo luimet on valmiin siellä. Että... Just. Ja sitten meillä on ollut tällainen ensimmäinen oma mattokurssi, on ollut tosi suosittu. Että jos et se on vaikka ikinä kutonnut tai vaikka olisit kutonnut, tai ei se nyt ole väliosaat se vai ei, mutta siinä käydään niin tuon maton kutomisen jutut läpi. Just. Se kestää sellainen 12 tuntia, siellä on nyt just menossa sellainen, että... Ei itse. Mutta ihanaa, että siellä on niinku nuoretkin sitten löytänyt. Joo, meillä on varmaan ikäharukkaus tämä 16. Ooo, niin. 80 nyt ainakin. Just. Niin ja muutenkin, niin kun siis musta on ihan ihanaa, niin kun sitä, niin kun ihmiset niin kun pitäisi just niin kun käsityötaitoja yllä. Kun on just niin kun monella alalla on semmoista, että niin kun hirveän helposti alkaa niin kun unohtua. Ja toi on tosi upeeta. Niin. Ja sitten, että miten ihmiset on niin kun löytänyt just. Niin. Meillä on kyllä tosi hyvä porukka. Että. Joo. Se on sellainen olohuone kaikille, ketkä... Ja siellä näkee kyllä hienoja sellaisia tarinoita, että jos on vaikka... Jollain saattaa olla käsienkaan ongelmia, niin jotenkin se liike vaan sitten niin kun jollain tasolla kyllä parantaa myös sitä. Et jos ihmiset pääsee sit sinne muiden joukkoihin ja on paljon yksinäisiä ihmisiä, jotka on kotona vain yksin, niin sitten siellä voi käydä vaikka kahvittelemassa tai kutomassa tai mitä nyt haluaa. Niin. Saa vähän juttu seuraa. Ei huomata kolotuksia. Ei. Oot sä tehnyt aiemmin, nyt kun nämä on näin hienoja, niin oot sä koskaan tehnyt niinku ihan sellaisia räsyräsymattoja? Joo, oon tehnyt. Ihan vanhat lakanathan on ihan parhaita. Että niistä syntyy sellaisia. Sitten jos haluaa, niin vaikka lasten vanhat lakanat, hyvät muistot sinne mattoon, niin se jää jatkaa elämää sitten vielä. Just. Joo. Niinpä. Oikeastaan silloin kouluaikaan kokeiltiin, tai siis ei kokeiltu, vaan tehtiin kaikkea. Ihan vaatetuskankaista, mattoi, shaalei, seinätekstiilei, ihan mitä vaan nyt mieleen tulee. Teet sä enää niitä, niin kuin vaikka saali tai sen? No, tässä on, on sellainen yksi saalimallisto. Joo. Mulla ei ole nyt yhtään tässä
niin kuin nyt tällä hetkellä, että sille, että ne meni tuossa toissa joulun kaikki. En ole kerännyt sen jälkeen niitä tehdä, mutta että sekin on sellaisesta, että meillä oli just tuo Kutomoon sellainen projekti, että me saatiin täältä jostain tästä paikalliset lampurilta. Montahan säkillistä meillä oli niin kuin lampaa villaa, sanotaan nyt vaikka 40. Mm-hmm. Sitten me putsattiin siellä käsin niin kuin siellä Kutomon pihalla yhten kesän. Ja vietiin tuonne Pirtin kehräämään Mikkeliin, jossa se kehrättiin langasta ja mä oon niin kuin niistä tehnyt niitä huopia. Wow. Et siinä näki niin kuin sen koko, miten se lanka nyt sitten tulee ihan alusta loppuun. Ei vitsi. Se oli kyllä mielenkiintoinen projekti.